Eipä sitä enää mennäkään työpäivän jälkeen puupinolle, niin kuin minä vähän suunnittelin. Tänään oli siis ihan hieno sää. Aamulla oli kovahko pakkane, 8-9 astetta. Ja sitten välillä hipsutteli lunta, mutta ei tulla Tuusniemellä niin paljon ole satanut. Eikä tuota paljon ole täälläkään, mutta kuitenkin täällä on enemmän, että maa on valkoinen. Enemmän kuin eilen. Ja enemmän kuin Tuusniemellä. Mutta takahto joku päivä, jos pääsisin sille aikaisemmin töistä, että sitten olisi valoisaa. Se on nyt tuntia aikaisemmin alkaa hämärtyä. Nyt on kello 4:30. Mutta ruokaa sitä pitää siitä huolimatta tehdä. Ja taas kävi sillä tavalla, että suunnittelin yhtä. Ja teenkin toista, kun ei ollutkaan siihen yhteen, niin yhtä ainesosaa, vaikka olin ihan varma, että on. Kaupassa kävin tänään, mutta en ostanut sitä, kun olin ihan varma, että sitä on. Mutta ei se mitään, vaihtaa lennosta. Olen jo suunnitellutkin, että tekisi mieli pitkästä aikaa tehdä makkarakastiketta. Ja sitten oli noita makkaranjämiä. Löylylenkkiä vielä. Pikkusen ja sitten näitä nakkeja, niin minä pistän nyt näitä molempia. Elsa on kova syömään nakkia, niin minä annan Elsalle tuosta vähän, että tavoite olisi, että semmoisen parin ruokaveron verran tekisin, että saisin tänään syyvän nyt ja sitten veisi huomiseksi evääksi makkarakastiketta ja perunoita. Perunavesi on jo hellalla, puuhellan hyödynnän taas siinä. Ruuvanlaitossa panin hellaan tulet ja pistän perunoita kiehumaan 4 kappaletta. Ja sitten meinasin, että panen samaan vetteen porkkanoita lohkoina kiehumaan kanssa. Mutta sitten mä mietin, että voisin ne laittaa vaikka kastikkeenkin sekkaan, mutta tietysti siinä ne ei kerkiä, kun eihän makkaraa kastikkeen tarvii, kun lämmetä, vaan ei makkaroiden tarvii. Ne on kypsää tavaraa, kunhan lämpivät vaan. Tai sitten, että minä keitän ensin tuossa perunoiden kanssa nuo porkkanat ja sitten pilkon ne siihen kastikkeeseen. Joskus olen laittanut makkarakastikkeeseen suolakurkkua kuutiona, vähän niin kuin semmoinen stroganoff-tyyppinen, mutta makkarasta. Mutta ei ole mulla nyt, ei ole suolakurkkuja kokonaisia eikä muutakaan kuin siivuina vaan, niin en viitin niistä ruveta sipeltämään. Mutta taidan laittaa kuorien nuo perunat, kun en mennyt kuin 4 keittää, niin on täksi illaksi sitten huomiseksi 2 ja 2. Niin kyllä nuo nyt jaksaa kuoria, vaikka nuo pestyjä perunoita, mutta siitä huolimatta. Ja sitten paistinpannun panin lämpimään ja siinä tehdään se kastike sitten. Ei tuo vesi vielä kiehu, mutta siitähän se rupeaa kohta kiehumaan. Minä pistän sinne nuo perunat ja porkkanat. Tää vähentää vettä vähän liikaa. Vieläkin saa ottaa pois. Pannaan kans päälle rupeaa. Kyllä se ihan jo kiehuvan kuumaa on, mutta odotellaan kun alkaa porista. Sitten katsotaan aika. Hittaasti lämpii hella, kun oli tuo isoja, liian isoja puita. Ei oikein kunnolla ensin syttynyt, mutta kyllä ne siitä nyt jo lisäsi vähän puuta. Tässä on siis paloteltu nyt makkarat ja pieni sipuli. Tietysti kuutioina kuuluu makkarakeittoon. Mitäs minä niin, asiakkaan luona. Tänä aamuna asiakas luki Savon maakuntalehdestä Savon Sanomista. Sattukin siinä olemaan, niin savulohikeitto, sama mikä minä tein eilen. Niin siinä oli sille, että oli herneitä laitettu, perunaa, porkkanaa, herneitä, pakasteherneitä pussi. Muuten melkeinpä samanlainen kuin mulla, mutta sitten oli kalaliemikuutio oli siihen laitettu ja sitä minä vähän ihmettelin.
Että ei, minun mielestä se ei kaivannut enää mitään muuta makua, mutta se oli semmoinen ohje. En tiedä, pitäisikö kokeilla, mutta ei se miksikään siitä muutu. Hyvä oli minunkin keitto ilman herneitä. En ehkä tykkäisi itse laittaa kalakeittoon herneitä. Mutta niitä on monenlaisia. Mutta nyt tehdään makkaraa kastiketta minun tyylille. Pannulle pani jo teflonpannulle niin noita vehnäjauhoja. Kun tuo hella nyt siitä suostuu kuumenemaan, niin sitten niitä vähän ehkä ruskistan. Ja sitten minä pistän siihen vettä ja sitten lihaliemikuution, niin se antaa siihen väriä, ettei tarvitse niitä jauhoja kärryttää niin kauan. Ja sitten vaan makkarat ja sipulit perään vähän aikaa, ne siinä lämpiää lähinnä nyt, että sipulit kypsyy ja makkarat lämpiää. Minä panin jo tuon lihaliemikuution tänne ja tilkan vettä, että se rupeaa siinä jo liukenemaan, mutta sitten se saa kyllä tuo kastike ihan tarpeeksi siitä väriä, että ei pakko on näitä jauhoja ruskistaa. Enkä jotkuhan tekee, ja kai virallinen ohje makkarakastikkeen teko on se, että ensin ruskistetaan vähän noita makkaroita, mutta minä olen siitä luopunut jo ajat sitten. Minun mielestä se on ihan turhaa. Niitä enää ruskista. Totta kai parempaa makua tulee kastikkeeseen, jos vielä varsinkin voissa ruskistaa. Mutta näin hyvä teflonpannu, niin ei tähän pakko ole voita laittaa. Kiehuppataan. Nyt se heti rupes väreilemään, kun käski. Minä tain laittaa tuohon perunoiden ja porkkanoiden keitin veteen suolaa. Kastikkeeseen laittaa riittävästi makua. Rupesivat ne viime lopulla kiehumaan. Ja kastikekki alkaa valmistua. Lihaliemikuutio alkaa luovuttaa väriä, niin se on vähän niin kuin huijattua ruskea kastiketta. Vähän paksua on vielä, mutta minä lisään sitten kaahan tuosta paistinpannulta kattilaa ja sitten lisään vielä vettä. Vähän saattaa olla jauhoista kokkareita, mutta kuvitelkaa, että ne on sipulinpala-asia. Saattaa olla, että niitä onkin, ettei olekaan niin kokkareista, mutta vähän helpommin tulisi tai tasaisempaa, jos ruskistaisi voissa tai margariinissa jauhot ensin ja sitten vähän kerrassaan siihen nestettä lisäisi, mutta minä olen tehnyt tällä lailla vähän huijatun version, pikkusen ehkä kevyempääkin ja on makkarassa rasvaa. Ei tarvii niin hirveästi sitä lisätä. Muutama ostetta minä en yleensä laita kuin tuon lihaliemikuution tai kaksi. Semmoista, kohta päästään syömään. Nyt rupeaa ruoka olemaan valmis. Aika paksua on kastike, mutta olkoon pannu huuhe veen kaahoin tähän vielä sekkaan. Olisi näköjään saanut vähän enemmänkin laittaa vettä, mutta kyllä se menee. Perunat ja porkkanat on kypsät ja ei muuta kuin annosta tekemään. No niin, nyt ollaan päästy jo niin pitkälle, että ruvetaan syömään ja tuntihan siinä meni, mutta minä tein kyllä paljon montaa muutakin asiaa jo siinä samalla. Tyhjensin tiskikonetta ja täytin ja otin roskia ja putsasin kissojen hiekka-astioita ja semmoista. Mutta nyt on siinä perunat ja porkkanat ja tuommoinen salaattisekoitus kyytipojaksi ja ruokajuomaksi ihan ostin kaupan mustikkamehua, koska minulla ei ole mustikoita. Ne vaan jäi jotenkin välistä. Ihan kai hyvä sato oli monin paikoin. Toisilla paikoilla oli paleltunut kukintavaiheissa, eikä sitten tullut marjoja. Mutta ne, ketkä löyti, niin saivat ihan hyvän sadon. Mutta hyvä, on joku kehu tätä mehua ja ihanpa otin uteliaisuutta, että on vähän vaihtelua
Kyllä onkin hyvää. Ainakin Purkin kylässä väitetään, että kotimaista ja miksipä ei. Näkyyhän tuolla olevan joutsenmerkkikin. On, siis maistuu, ei ole liian imelää, maistuu mustikalle. Niin se on, ettei ole millään keinotekoisesti makua laitettu keinotekoista mustikan makua. Ihan hyvää on. Mutta sittenhän se pitäisi maistaa. Minä kyllä tiedän, tälleen minä olen tehnyt jo yleensä aina ja jauhelihakastikkeenkin teen sille, että jos ruskea kastiketta niin sanottua teen, etten tee sitä mihinpaan sen bolognese-kastikkeen sekkaan, niin sitten ruskea kastikkeen teen tällä lailla vähän hämäämällä, että jauhoja pannulle ja siihen sekoitan sen lihaliemikuution. Mitään muusta maustetta en ole tähän laittanut. Ihan hyvää. Lusikalla pitää syödä kuin pienet lapset, mutta semmoisia me mummat ollaan. Lapsiksi jälleen. Tuli siitä mieleen, kun eräs seuraaja kommentoi tuosta kurpitsalyhtyjen teosta, että jotenkin tuon ikäisiä, no minä sitten, kyllähän minä ymmärsin, että hän tarkoitti minua, että aikuinen immeinen niin kurpitsalyhtyjä, mutta minä sitten siihen vaan vastasin, että kurpitsat oli ihan tuoreita tai jotain tämmöistä, että ei olleet vanhoja. No hän sitten oli sitä mieltä, no oma ikänsäkin siihen laittoi, mutta vanhempihan olikin sitten kuin mitä minä. Että onko se sitten, että kun tulee tietty ikä, niin sitten ei enää voi tehdä kurpitsalyhtiä, mutta onneksi minä olen vielä siinä iässä, että pystyn tekemään ja siitähän minä innostuin, niin minä ostin askartelutarvikkeita, niin ruvetaan tässä joku kerta niin askartelemaan muutakin, eikä vaan kurpitsalyhtiä. Siis kurpitsalyhdyt on tuolla edelleen kaivun kannella, mutta ei ne pakkasta kestä, olisi pitänyt verannalle, kun en tajunnut, kun kerta niissä on nyt ne sähkökynttilät, niin olisin voinut, ei varmaan näy siitä. Kyllä ne näkyy tuolla, kun ne loistaa. Olisi voinut ihan hyvin laittaa verannalle, kun ei ollut enää, ei ollut niitä luonnonkynttilöitä, kun oli sähkökynttilät. Ne on jäätynyt ja sitten ne lösähtää. Pitää vielä tuossa illan kähmässä roskapussia käydä viemässä ja hakkea sitten pois ne valosarjat ja heittää nuo tunkiolle nuo kurpitsan lyhdyt, että ei ne pyhäinpäivään kestänyt. Kun olisin pöljä tajunnut, että olisin laittanut verannalle, niin varmaan vieläkin olisivat ihan nätit. Mutta se siitä. Mutta nyt tämmöisellä ruuvalla alkaa tämä viikko ja saan nähdä, mitä seuraa. Jotakin seuraa, mutta en tiedä mitä. Pyykkikonneenkin panin pyörimään. Olen pessyt täkkejä. Aina yhden takin illassa, niin sitten on seuraavan kerran, kun tullut pojan porukat, niin on puhtaat petivaatteet. Mutta tämmöisellä tänään mukavaa viikon alkua ja mukavaa maanantai-illan loppua. Ja heippa!